Ja tervetuloa Vispilä Air halpalentoyhtiön lennolle humppilasta Lopelle. Minä olen kapteeni Nils Holgersson ja toimin myös tuertina oppaana ja tulkkina. Ja näin pääsimme vihollisen ilmatilaan. Ensimmäinen kohteemme on Kvaijoen kuuluisa silta. Oikealla näette humppilan keinukalusteen, anteeksi, Urjalan keinukalusteen. Alueella löytyy myös harvinaisia eläimiä, kuten Iisalmen tiikeri ja lähes sukupuuttoon kuollut Lempäälän leopardi, jota käytetään paljon penkinpäällisinä. Ja saavumme Kvaijoen sillalle, joka on aikanaan Alvar Aalto rakennuttanut 1863. Myös Dumbo ja Babar löytyvät näistä metsistä. Mukaan lukien monta sukupuuttoon kuolevaa eläintä. Ja ohitimme juuri betonielementtien valmistaja Kuravelli Oy:n. Seuraavana monille suomalaisille tuttu, ehkä useampi ihminen poikennutkin. Kylmäkosken lintutornit. 4429 metriä löytyy Kylmäkosken vankila, johon emme nyt ikävä kyllä kerkiä millään poikkeamaan. Ohi saatana. Siellä on pientä riitaa, ton naapurissopu hieman vaikea näillä uudeilla. Mutta nättiä paikkaa pakko myöntää. Ja Metsähallituksen omistamia metsiä suurin osa. Josta ilmeisesti niistäkin on pientä kahakkaa. Ja siinä on Lopen kunnantalo. Nostamme hieman korkeutta. Anteeksi, olen juonut hieman ja unohdin tankata tämän härpäkkeen, joten pientä härdelliä ja ilmakuoppia ei. Sorry. Nyt tuli kahvitauko. Morjes! Siinä älsytytalojen pientehdas, alihankkija. Ja sitten uimala kaljalle.